Se on Tapio T. Terve, moro hei! Alkuvuosi, hyvää reeniä, kaikenlaista lenkkiä. Tuli toukokuun puoliväli. Isoisän taivaalla Brevet 400, 2 viikkoa eteenpäin. Jyrsiä Brevet 200, pari viikkoa eteenpäin. Pirkkaa yöpyöräily omatoimisena mun Pirkka-konseptilla. Kaikki tapahtumat ajettiin onnistuneesti maaliin. Ja siinä 2 viikon sykleillä 3 hienoa pyöräilytapahtumaa hienojen ihmisten seurassa. Kaikki niin onnistuneita kokemuksia kun voi vaan olla. Ja ymmärrettävästi vähän tyhjää olo sen jälkeen, että mitä sitten? Ei ole mitään lukkoon lyötynä kalenterissa ja tyhjää olo saa tulla. Se on paikallaan, se kehittää mielikuvitusta. Sitten kun pääsin sen tyhjyyden yli, tyhjyys täyttyi. Hauskuus löytyy hiekkatieltä. 2 brevetin jälkeen mä tunnistin pienen levon tarpeen. Siinä tuli sopiva sauma sitten hieman aikaa pysyä pyörän päältä pois, ottaa loman kannalta. Vanha klassikko. Sitten kun vähän taukoilee, niin huomaa, että homma kulkee ja yöpirkka menikin oikein hyvällä jalalla. Siniharmaana taitaa semisti pilvinen taivas pysyä. Ei enää niin sakeasti sade kuin äsken. Toivottavasti se sade saavutti huippunsa. Tämän menneen alkukevään ja alkukesän pyöräilytapahtumakuplan aikana on iso määrä watteja veivattu tähän teräsmyllyyn. Täällä on taas tämmöisiä hevosvoimia tuotu laitumelle. Hieno näky. Omat tutut Helsingin kotinurkat. Peltoineen ja hevosineen. Taas kelepaa. Kovemmat treenit mä oon tehnyt harjoitusvastuksella ja kuntopyörällä. Hiki virtaa. Aivan liioiteltuja ylämäki-intervalleja, jos näin voisi sanoa. Mitä kuntopyörällä teen. Sitten sanoisin, peruskunto asuu kaikkialla missä pyörällä liikun. Inseera on yksi kovimmista valmentajista. Se kun ei liiku oikein mihinkään, vaikka kuin polkis. Sinä oot suojautunut penkin alle. Munkin mielestä tämä keli on vähän kehno. Jos jostain reenistä talven aikana oli tuossa revetöidessä ja kuntotapahtumaa ajaessa hyötyä, se oli nimenomaan mäkireeni. Mäisä ei saa hyytyä. Ei tuu ilmaiseksi. Maaliskuun 9. lähtien olen haarukoinut semmonen 1300 kilometriä kertynyt ajamista. Nohan tietysti pitkät matkat äkkiä tekee siihen kokonaiskertymään ison osan, äkkiä 10% vuoden kaikista kilometreistä joku Revetti 400, niin 4-5 tonnia mulla yleensä näinä viime vuosina on pyöräilykilometrejä kertynyt vuotta kohti. No mutta hyvin se on ajovälinekin pelittänyt tässä vehevani alla. Tässäkö vielä mennään lähemmäs 2 tonnia. Jos hyvin ajot jatkuu, niin se on sitten taas kausihuollon paikka joskus syksymällä ja sitten talven yli pyörä saa levätä ja ajellaan enäpi muulla kalustolla. Sitten kun tulee vähän vaihtelevampia lumi ynnä muita kelejä, pakkasta ja semmoista. Kyllä se vähän pitkältä talvi tuntuu ootella näitä hetkiä, mutta sitten taas jäljestä päin kun kattelee, niin aikaa tarkastellessa tämä ajanjakso tuntuu menee hirveän nopeasti. Miettii aikaa. Viime lokakuulta pyörää ruvettiin kustomoimaan. Sen mä huomasin varsinkin 400-sille valmistautuessa, että kun ne speksit ja päivämäärät sovittiin ystäväni Arton kanssa jo Sturträskin nuotiolla joskus viime lokakuussa. Mitäs me Arto tuossa, tai
mihin minä sua kysynkään mukaan tuossa varmaan menneellä viikolla? No varmaan tommonen 400 voito ensi vuonna. Joo. Leikkisästi. Ja siitä lähdettiin semmoista suurinta projektia tekemään eeppisellä kehystarinalla varustettuna. Kyllä mun täytyy sanoa, mä jännitin, että tuleeko kipiäksi. Se nyt on se suuri jännitys. Sitten vähän, että mitä jos pyörä kaikesta huolimatta hajoaa tien päällä. No ei hajonnut. Väsymyshän miehiä koetteli, mutta no vartin tirsat. Siinäpä se polkemalla selviää ja syömällä ja leppäämällä, reittejä seuraamalla. Kaikki tapahtumat on ajettu, niin mulla ei ole oikein enää mitään jännitettävää. Tavallaan helpotus. Hienokin kokemuksen sulattelu vie aikansa. Pyörä kulkee pyörän nopeutta, mutta ihmisen sielu se kulkee kävelyvauhtia. Niin jäi vähän semmonen fiilis, niin kuin oma sielu olisi jäänyt tuonne Miehikkälän reissun varrelle johonkin tulemaan kävelyllä perästä päin, kun me itse on päässyt jo pyörällä tänne. Se on mun kokemus siitä, minkä ajan onnistuneenkin suorituksen sulattelu vaatii. Mistä syntyi hiekkateiden kutsu? Ehkä sieluni on tehnyt kävelymatkaa Miehikkälästä kuukauden päivät nyt tänne Helsingin kotinurkille ja sanoi, että tämä on se, minkä aika on nyt. Nyt on tullut muuten myös aika kiittää sinua, hyvä ystäväni, että sinä olet katsonut tämän kesäisen hiekkatiepyöräilyaiheisen teräsrunkoisen videon tekeilleen täältä Helsingin kotinurkkien kesäsateiden keskeltä. Toivottele iloa ja rauhaa sinun päivääsi, kun varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Melkein 10 tultu Loviisasta. Pidetään vähän taukoa bussipysäkille. Mulla on hainäköinen croissantti.